No tervepä terve. Sen verran suona alatelevi, josta on iänessä tuossa. Ja vaikka tässä nyt ei mitään Karusoja tai Jussi Pyörlinkiä ollakaan, niin iäntä Severistä lähtöön, sehän on selvä. Sata vuotta siitä, kun kansantaiteilija Esa Pakarinen syntyi täällä Rääkkylässä Hernevaarassa. Tästä tarkemmin kertoo meille 8. luokan oppilas Janne Toivonen. Esa Pakarinen syntyi 9. helmikuuta 1911 Rääkkylässä Hernevaarassa hänen äitinsä ollessa Loisena Mikkolan tilalla ja kuoli 88.4.1989 Varkaudessa. Hän oli suomalaisen viihteen historian merkittävimpiä ja monipuolisimpia hahmoja. Esa Pakarinen oli tunnettu näyttelijä, laulaja ja muusikko. Hänet tunnettiin esiintymislavojen koomisena ja tunteisiin vetoavana viihdyttäjänä. Hän oli yksi sotien jälkeisten Rillumarei viihteen keulakuvista. Pakarinen esiintyi 20 elokuvassa, joista tunnetuimpia ovat Lentävä kalakukko, Rovaniemen markkinoilla ja 13 Pekka Puupää elokuvaa. Hän on levyttänyt yli 200 kappaletta, joista suurimman osan hän on itse säveltänyt ja sanoittanut. Sotavuosina rintamalla palvelut soittotaitoinen Pakarinen saa erilaisia säästystehtäviä ja sai myös pitää Aki Lievosen kanssa kahdella hanurilla duettokonsertin Viipurin pyöreässä tornissa. Pian tämän jälkeen hän pääsi päämajan viihdytysjoukkoihin. Pakarinen ei oman aikansa hengenmukaisesti opiskellut viihdetaiteilijan ammattiin, vaan kuten Erkki Pälli osuvasti kiteyttää Pomus-verkkosivuilla. Hän kuuluu viihdetaiteilijana sarjan Luonnonlahjakkuudet, vaikka hänestä kehittyykin ajan mittaan huipputason hanuristi, persoonallinen kuppetilaulaja ja roolinsa taitavasti rakentanut näyttelijä. Hyvät koululaiset, arvoisa muu yleisö. Tämä on jo parin kertaa todettu. Vietämme täällä Esa Pakarisen 100-vuotissyntymän juhlahetkeä. Ja tietääkseni tämä on ensimmäinen tällainen järjestetty juhlatilaisuus koko Suomessa tänään hänen varsinaisena juhlapäivänä. Olemme täällä hänen juurillaan, vaikka hän lähti Rääkkylästä hyvissä ajoin melko nuorena ja yhteydet tänne olivat aika pitkäänkin melko hiljaiset, niin heinähupaa tapahtumien ja sen jälkeen tapahtumien ansiosta hänen yhteytensä muodostuivat tänne uudelleen ja lujittuivat. Hänet ja vaimonsa Elli kolmanneksi kunnia heinämies pariksi heinähupaa tapahtumien myötä. Ja tämän kunnian osoitus kirvoitti ilmeisesti myös taiteilijaa pitämään yhteyksiä tänne juurilleen entistä vakaammin. Erityisen ilahtuneita olemme varmasti kaikki siitä, että täällä tapahtumassa on tällainen joukko Rääkkylän koululaisia. Tässä näemme, että perinne jatkuu. Ja kuten tuossa tuli ilmi, niin minulla on kunnia välittää Esa Pakarinen juniorin tervehdys tähän tilaisuuteen. Yritimme järjestää aikatauluja siten, että hän olisi päässyt vierailemaan Rääkkylän näihin juhlatilaisuuksiin, mutta se ei onnistunut, koska tietysti on muita kiertueita ja muita tapahtumia. Mutta hän tosiaan pyysi minua välittämään lämpimät terveiset erityisesti teille koululaiset, mutta myös koko Rääkkylälle ja kaikille kuntalaisille. Hän luonnehtii
luonnehtii suhdettaan Rääkkylään, että se on ollut vaihteleva, mutta vakaa. Hän toivoo meidän kaikkien ammentavan isänsä työstä ja ottavan siitä vaikutteita. Viljelkäämme juuri musiikkia, jonka Esa Pakarinen on luonut. Mitä sitten voisimme ammentaa Rääkkylän kuntalaisina, koululaisina, asukkaina, täällä työskentelevinä Esa Pakariselta? Ainakin oikean asenteen, ja se asenne on se, että meiltähän tämä käy. Välittäkäämme tuolta videon kautta terveiset Esa Pakarinen juniorille. Terveisiä! Terveisiä! Kiitos. Meiltähän tämä käy. Oppa portilla kortillaita missä, Viinamäissä tahassu muuten vuon. Aina oikeassa on mä tämmingissä, laulu soi ja sua. Suloisessa Suomessamme, oisko maata armaampaa, kuin on kaunis Karjalamme, laulaa ja kotimaa. Lauluna sen kosket kuohu, järven aallot loiskua, säveleitä saalot huoku, ikihommat. Rääkkylän kunnan, Rääkkylän seuran ja Rääkkylän folkin puolesta haluamme tällä Esa Pakarisen 100-vuotisjuhlaviikolla tuoda terveisemme kansantaiteilijan muistomerkille. Kortillaita missä, Viinamäissä tahassu muuten vuon. Aina oikeassa on mä tämmingissä, laulu soi ja sua.